No, tunnustusta pitää tietysti vastustajalle antaa, että kovasti taisteli joukkueen eteen ja sen tunnin verran, mitä se jokainen kaveri siellä teki joukkueen eteen hommia, niin kyllä ne meitä silloin ahtaalla piti. Et sitten oikeastaan se viimeinen puoli tuntia, niin kyllä se ihan yhtä maalia sitten taas oli. Et tiedettiin, kun vastustaja katki, että kärsivällisiä pitää olla ja uskoa siihen omaan juttuun loppuun saakka. Mutta kyllä se vaan, meillä on sitten kysymys vieras- tai kotiottelusta, niin ei me vaan voida pelata tuollaista hyökkäyskolmanneksen pelaamista, että siirrellään palloa ja vähän pakollaan sitä vastuuta. Ja jos meillä kaikki maaliteon elementit puuttuu sieltä, että meillä puuttuu se liikki ja ajoitus sinne maalille, meillä puuttuu maalitekosektori täyttäminen ja sitten meillä vielä epäonnistuu se viimeinen syöttö siinä murtautumisvaiheessa, niin ei silloin voi maalia vaan tehdä, että kyllä siinä pitää niinku skarppausta saa sille osastolle. Ja vastuukantajia tarvitaan, että ei voi olla, että yhden miehen harjoitella pelkästään maalitekoon, että Dennis on tehnyt paljon maaleja ja nyt on ollut pari kuivaa peliä, että kyllä nyt pitää vaan sit uusia jätkiä nousta sieltä esille ja sille maalitekosarakkeisiin kirjoittaa sitten uusia nimiä. Et ei voi pelkästään yhden miehen harjoitella olla. Tietysti positiivista se, että pystyttiin pitkästä aikaa pitää nolla omissa, mutta se ei tietysti riitä, että kyllä maaleja pitää pystyä tekemään ja edes se yksi tarvittava maali sitten vieraspeleissä, että tulee se mistä vaan, niin se pitäisi pystyä tekemään. Kokonaisuus, kun saadaan eihäksi, niin sitä kautta se varmasti myös se vieraspelaaminen paranee. Että se heittelee liikaa pelin sisällä, niin se vaikuttaa tietysti paljon pelaamiseen. Mutta kokonaisuus, kun saadaan kuntoon ja joka jätkästä kaivettua se paras potentiaali, joka se hetkeen ja joka se otteluun, niin sitä kautta varmasti voittoja tulee.